No voi perse. No niin, mulla ei ollut nauhoitus päällä. No niin, mä kävin suihkussa justiin ja mun pitää näyttää tää sama litania uudestaan. Ottakaa hetki. No niin, ottakaa hetki, kun mä pääsen tulemaan sieltä. Niin, mun piti sanoa tää sama litania uudestaan, mulla on nauhoitus päällä, niin tuli tällaista syötyä. Oikein runsaasti tällaista syötyä. Poppamiehen Buffalo Wings siipikastike. Sitä tuli runsaasti syötyä tossa ja sitä söin aika runsaasti ja sitten ennen kuin lähdin suihkuun, niin veti mahan niin juntturaan, että jouduin 2 kertaa kunnolla oksentaa. Kun veti mahan niin juntturaan, että maha ei kestä, nyt on helpottaa kotin. Sitä vissyä, se oli sitruunanmakusta vissyvettä, niin kyllä nyt helpottaa. Kyllä veti mahan niin juntturaan, kun tuli sitä siipikastiketta söi. Niin ei ole, ja hot wingsia. Hot wingsit oli hyviä ja siipikastike oli tulista, mutta kyllä kirvelee mahassa. Ei nyt enää niin hirveästi kirvele, että vähän pistelee pikkusen. Ja kyllä kirveli mahassa siihen malliin, että ei maha kestänyt, ei sitten millään. Jep. Mitäs muuta? Ei muuta kuin nyt se olisi ennen kuin tästä otetaan iltaverenpainelääke. Niin lähdetään tästä sitten ennen iltaverenpainelääkkeen ottamista. Tehdään samalla unboxing. Unboxing täysautomaatti. 60 muistipaikkaa. Mä sanoin tuossa, kun äiten kanssa käytiin, kun mä sain siltä kyydin kauppaan, niin sanoin sille, että nyt olisi tällainen verenpainemittari tarjouksessa 9 €. Sitten me katsottiin samaa verenpainemittaria, niin 29 €, melkein 30. Ruvettiin miettimään, maksaako se 30, vai sitten siinä oli, että se olisi maksanut 17 €. Eli nyt se sai 19 €, niin kysyttiin vielä ja se tarkistettiin, joo, se on 9 €. 9 € verenpainemittari. Ai. Kyllä se silloin kannatti, kun äitekin on verenpainen lääkityksellä ja sen pitäisi mittailla kans verenpainta käyttöohje, joka niitä tarvii. Sitten kiitos tällaisesta kortista. Tuli korttikin samalla. Näytetään, tällainen kortti tuli. Tässä lukee, että saa lukea videolla. Hei! Helost. Helist Nilo 22. Terveiset täältä. Monokosta. Niin, että lähtee. Jatka hyviä videoitasi. Jep. Kiitoksia kortista. Nyt lähdetään. Unboxing jatkuu. Nyt katsotaan, minkälainen on verenpainemittari. Täytyykö tähän laittaa ne perkeleen patteritkin? Onko meillä sellaisia tähän? Ei tarvitse nyt laittaa patterita, kun tuli mukana. Jee. Ei tarvitse heti etsiä, mistä mä saan patterit, niin kun tuli näitä patterita matkassa. Tuli pattereita. Sitten kun tää on tää muovi, kun nää pakkaa nää saatana tällaisiin vitun muoveihin, että näitä ei saa erkkikään näillä sormilla auki. Nämä on sellaisissa muoveissa, että pitäisi olla rälläkät tai peltisakset ennen kuin nuo patterit saa auki. Ei nyt siitä ruveta taistelemaan, kun ei vaan muovit aukee. Nämä on niin juntattu muoveihin, niin saatanan muoveihin. Nämä voisi olla sellaisessa, että nämä saisi nopeasti auki. Kun ei miehillä mitään kynsiä ole miehillä yleensä. Jos se ei ole sellainen neitimäinen äijä, jolla on kauheat kotkankynnet, niin hyi helvetti, sellaisia, joilla on kotkankynnet äijillä meinaa. Karvaperseillä ei mitään kynsiä tarvitse olla ees. Jotkut haluaa pitää sellaisia kynsiä, neitimäisiä kynsiä. Ja sitten mä oon nähnyt sellaisiakin, jotka laittaa oikein naaman täyteen puuteriakin. Olen kyllä tavannut sellaisiakin vähän niin kuin, en tiedä mikä ikäisiä, mutta sellaisia on tullut tavattua, että se näkee naamastakin, kun naama kiiltää. On laitettu sitä naamapuuteria niin paljon, samalla lailla kuin naiset laittaa naamapuuteria, niin on äijilläkin sitä naamapuuteria.
Ja sitten sama, siihen samaan syssyyn sit mä oon huomannut samanlailla, että olen nähnyt siinä, että on laitettu kulmaan kulmaväriä, vähän niin kuin naiset on meikannut, samanlailla on miehet meikannut kuin naiset. Mutta siitä ei sen enempää, nyt lähdetään testaamaan tätä. Noin. Pattereitten laitto, pattereitten ensimmäinen laitto. Pattereitten ensimmäinen laitto. Ja sitten äkkiä kansi kiinni. Omaiset on nähneet tämän touhun. Noin. Siinä on kansi kiinni. Sitten, mitäs tää sitten tapahtuu? Sitten tota... Sitten tulee tämä, tulee tänne sivuun kiinni, noin, se tulee sinne, noin, sitten otetaan vähän semmoista alammas, että näette vähän paremmin, mitä täällä tapahtuu, te ette muuten nättänä, mitä täällä tapahtuu. Sitten. Täällä on ohjeetkin. Noin. Kyllä on niin hyvät noi tarrat tässä, että te ette tiedäkään kuinka hyvät tarrat tässä on. Sitten se tulee näin. Tarrat kiinni. Tarra kiinni. Noin. Käsi rentona alas. Sitten menu. Settings. Tehän tää nyt sanoo. Tää ei sano vielä yhtään mitään. Mitäs se? Menu. Tässä varmaan lukee ohjeita. Voisi katsoa nopeasti mitä ohjeet sanoo nopeasti. Mitä ne sanoo ekasta käyttökerrasta? Joo, laita batterit, joo. Sitten, settings, kun laite on pois päältä, paina set näppäintä 3 sekunnin ajan. Katsotaan vielä kerran, otan batterin pois päältä, laitan batterin takaisin, pistän kiinni kannen. Noin. Eli nyt pitää päivämäärää kellonajan mittausyksikköön. Set-painiketta pitää painaa tota 3 sekuntia hetken. Noin, sinne tuli toi. Sitten... 6:17. Sitten tulee, mikäs päivä tänään on. Ei, tänne tulekaan päiväys ensiksi, kun tuli tää 1. Sitten tulee D on, monesko päivä. Tänään on 16. Ja mitä kello näyttää.
Se on 20. 20. Laitetaan sinne 20. 15. Noin. Se on siinä. Nyt se on asennettu päiväyskin. Kelloon on asennettu päivämäärät. Se meni kuin luikauksella, kun vähän katteli ohjeita. Sitten on tää ohjeet, mittauksen ohjeet, näin. Sitten on tällaisia ohjeita kaikkia tästä mittarista, että mitä tää sanoo. Missä stressi, missä se voi verenpaine nousta, mutta nyt lähdetään sitten ihan katteleen mun verenpaineita sitten, mitä tää sanoo. Sitten lähdetään kattoo, mitä tää laite sanoo, niin haluatteko te siitä kattoo, kun se nousee toi sitten. Jyrs on oikein, deitti on oikein, kaikki on oikein, kaikki on oikein. Yes. Ei kun startti now. Tässä oli minun tällä mittarilla ensimmäiset testitulokset ovat siinä. Siinä on meikäläisen ensimmäinen testitulos. 127 yläpaine ja 80 alapaine. Ja onko syke? 75 on syke. Mitä sanotte? Eikö se ole aika hurjat lukemat? Aika kohdallaan, mitä sanotte? Eikö se ole aika kohdallaan? 127 yläpaine ja 80 alapaine ja syke on 75. Semmoset oli meikäläisen tulokset nytte. Eikö oo aika kohdallaan verenpaineet? Nyt mä voin ottaa turvallisesti verenpainelääkkeen ja laittaa sen iltakahvit tulemaan. Ei muuta kuin näihin kuviin ja näihin tunnelmiin. Siinä oli meikäläisen illan mittaukset. Näihin kuviin ja tunnelmiin. Täältä tähän. Nyt on toisenlainen verenpainemittauslaite. Näihin kuviin ja tunnelmiin. Täältä tähän.